rakkaus. Se on mulle niinku semmoinen, multa puuttuu rakkaus. Mä olen Johanna Tukiainen ja mä oon 38-vuotias. Kohuplondi tulee mulle heti ekana mieleen. Et jos mä sanoisin, että laulaja tai artisti tai yksityisyrittäjä tai jotain vastaavaa, niin nekin kaikki pitää paikkaansa, mutta musta tuntuu, että mun nimestä ihmisille ei heti ensimmäisenä tule noi sanat mieleen. Mä nautin siitä, että mä saan esiintyä. Ja mä olin jo 7-vuotiaana pikkutyttönä niin koulussa ala-asteella, niin mä menin luokan eteen laulamaan, että meikäläinen on ihan tavallinen nainen, nenä pikkunöpö ja nassu pisamainen. Silloin kun mä niin kun haaveilin julkisuudesta, halusin sitä, mä ajattelin, että se olisi jotenkin tietyllä tavalla loistokasta. Ja sitten, että pääsis jotenkin esille tästä kaikesta massasta ja miljoonien ihmisten joukosta voisi jollain tavalla erottua, niin eihän mulle tullut sitä mieleen, että kuinka alas ja kuinka niin kuin lokaan niin kuin joku yksi ihminen voidaan vetää ja niin kuin miten suuren ja miten kovan hinnan mä sain ja on joutunut siitä maksaa. Ja se hinta oli ihan liian kova. Sitä Kanava-keissiä ennen, niin me oltiin mun siskon kanssa jo tietyllä tavalla tunnettuja, koska vuonna 2003 me perustin mun oman tanssiryhmän ja siihen aikaan ei ollut muita tanssiryhmiä oikein olemassa kuin Lamourettes. Sitten se tekstiviestiskandaali, niin sehän oli ihan järkyttävä tragedia. Et sen jälkeen sitten mun suhde, joka oli todella tärkeä, se ei ollut vaan mikään joku pieni suhde, vaan niin kuin mun elämän rakkaus ja mun ensirakkaus ja meillä oli tarkoitus perustaa perhe, hankkia lapsia ja mennä naimisiin, niin sitten se oli se Kanava-keissi, että se oli kuin sormen tökkäsy siihen yhteen palikkaan, niin se koko systeemi hajosi siihen. Ei ainoastaan niin kuin mun rakkaus mennyt siinä systeemissä, vaan sitten musta tuli koko kansan edessä niin kuin tämmönen kivitettävä hahmo. Se julkisuus ei lähtenyt sillä tavalla liikkeelle todellakaan, mitä mä olisin halunnut. Eihän kukaan ihminen olisi halunnut tuollaista julkisuutta. Sehän on ihan sairasta, jos ihminen haluaisi tuollaista julkisuutta. Joo, anteeksi, tuossa olisi teille Jumalan siunausta ja hyvää lauantaina. Mä voin sanoa, että mä oon onnellinen ihminen siinä mielessä, että mä en kanna kaunaa, enkä vihaa, enkä katkeruutta. Mä en kanna semmosia niin kuin pahoja asioita ketään kohtaan. Sanoilla raitteena 3 kuukautta ja viikon. Se on pitkä aika sellaiselle henkilölle, joka on alkoholisti ja joka niin kuin minä olen tottunut välillä niin kuin juomaan lähes lukkaan päivittäin ja joka ilta aina jotain, niin se on suuri saavutus, mutta se asiakas pitää olla tosi nöyrää. Se himo on sellainen, että se on niin voimakas niin kuin aivoissa oleva sellainen, että sitä tekee mieli, mutta että ei se ole vaan tämä ravintolaympäristö. Koska alkoholisti on sellainen henkilö, että se saa aina alkoholia, jos haluaa. Jossain vaiheessa niin mun ympärille kerääntyi hirveän paljon sellaisia ihmisiä, jotka oli kaikki alkoholisteja. Et aika useinhan, kun ihminen juo, niin sitten sellainen henkilö kerää puoleensa sellaisia ihmisiä, jotka myös juo.
Että sitten siinä vaiheessa, kun ihmisille tulee vastoinkäymisiä, niin monet ihmiset kaikkoaa sitten myös ympäriltä. Jos mä oon Ruotsissa vaikka mun vanhempien luona pari viikkoa ja sit kun mä tuun Helsinkiin mun kotiin, niin täällä on ihan hiljasta. Et niin kun ei oo ketään ihmistä mua vastassa ja ei oo ketään odottamassa kotona. Ja mä en halua niin kun semmosen vaan virtuaalielämään, että istutaan jossain Facebookissa tai jossain, istutaan vaan siellä ja jutellaan, chattailla vaan ihmisten kanssa. Kun se on ihan eri asia totta kai. Niin kuin kasvotusten tutustuu ihmisiin. Ja nyt mun tilanne on vielä eri, kun mä oon raitis ja mä pyrin siihen. Se antaa mulle todella suuren ilon katsoa niin kuin mun vanhempia, että kuinka mun isä ja äiti on niin kuin äärimmäisen onnellisia ja iloisia siitä, että mä olen ollut juomatta. Käytykää ihan oikeasti Jumalan puoleen. Olkaa lukea sitä Raamattua. Tosissaan. Älkää pilkatte Jumalaa. Koska talvisodan aikaan Suomi pelastui Venäjältä, Venäjän sodasta, koska Suomi kunnioitti vielä Jumalaa. Meillä oli Jumalan pelko. Hei, pappia, totta meidän. Hei. Tää nyt on vähän ristiriitaista, että mä sanon, että mulla on hirveän ihana muisto tästä champagneasta, kun on nyt ollut raittina. Mut mulla on aivan ihanat muistot siitä, kun me mentiin Julian kanssa champagnepullojen kanssa niin kuumaan Pore-altaaseen, joka oli ulkona taivassa alla. Me katsottiin sitä taivasta, joka oli täynnä niitä tähtiä. Me nähtiin tähdenlentoja. Me vaan nautittiin. Julia oli todella kaunis sekä sisäisesti että ulkoisesti. Et siis Julia oli jo maan päällä aivan kuin enkeli. Et siis aivan enkelin näköinenkin. Julia oli kauemman aikaa huonossa kunnossa. Et hänen verensokerit oli yli 30 jatkuvasti. Että hänellä oli hyvin rajuna se diabetes. Siinä oli jatkuvasti semmoisia läheltä piti tilanteita, mutta se tuli silti mulle täysin shokkina, se Julian kuolema. Se tuli todella shokkina. Ainoa ihminen, joka tuli ihan saman tien heti mun luokse, kun mä sanoin, että mulla on hätää, niin se oli aina Julia. Ja Julia aina mua puolusti. En mä nyt sano, että mä oon onnellinen siitä, että mä sain kärsiä niin paljon, ei kukaan siitä onnellinen. Mutta mä oon onnellinen siitä, että mä sain kärsiä enemmän kuin Julia. Mä rakastin häntä koko mun sydämestäni. Rukouspyyntönä olisi se, että mä toivoisin hyvää, turvallista, ihanaa miestä, jonka kanssa voisin perustaa parisuhteen, joka päätyisi sitten avioliittoon. Ja jos Jumala suo, niin olisi ihana saada myös lapsi tai lapsia.